pisteellä. Joo, meillä on tällainen mahtava jumppa porukka ja meillä on tämä kesäksi kuntoon teema. Ja jos haluatte seurata näitä liikkeitä, niin suosittelen katsotaan sen verran ympärille, ettei sormille ihan silmään osu. Sitten. Ja syy tietysti, miksi mä oon täällä. Mä viihdyn ihmisten seurassa, jotka on paljon fiksumpia. Aina mukava kuulla sitten uusia asioita täältä kautta. Viihdyt siis tavattoman monessa paikassa. Käytännössä missä tahansa. Ihan missä paikassa. No onko siellä ollut minkälaista se meno siellä? Tiedätkö mikä on niin syy? Joo, eli mä tiedän siitä sen verran, että koneen voi huoltaa ja päivittää pilven kautta niin, että ei tarvitse periaatteessa siirtää mihinkään, vaan se voi tehdä missä tahansa verkossa. Mä tarkoitan sitä yleisöä, että se alkaa päät pyörimään. Ei, tuolla pisteellä te olette jakanut siellä jotain, teillä on joku näkö matku. Joo, ja meillä on tämä kesäkuntoon teema, niin siellä on myös kuntopyöriä arvottavana. Eli jos kaikki menee sen osaston kautta, niin skannata tiedot ja illalla arvotaan toinen pyörä. Saa vähän muuten niin PC-kuntoon, tai sen vähän kuntoon. Sitten me pidetään tämmöistä pientä taukojumppaa. Laitakaa ihan oikeastaan asiat liikkeelle. Kyllä. No me Tarman tunnetaan niin kuin hyvästä pukeutumisesta ja nyt halunnut sit ilmeisesti näyttää, että miten tämmönen niin kuin IT-mies, kun voi kesällä olla virkeä ja tyylikkää olona. Mä aina neuvon ihmisiä pukeutumisvalmennuksessa niin, että lue kutsukortti. Ja tällä kertaa se ei sattunut sun käteen. Hyvä. Eli se teidän piste on tuolla? Se on Elisan piste. Elisan pisteellä käykää siellä tutustumassa ja siellä saa näitä Armanin mainitsemia asioita ja sitten varmaan myös vaatetut opastut tarvittaessa. Kiitoksia teille ja siitä eteenpäin taivuksi. Kiitos. Kiitos kaikille. Nähdään. Joo. Sitten vielä tämmöistä pientä